No niin, matka kohti jokaista Suomen Veikkausliigajoukkueen kotistadionia jatkuu tänään ja mä oon saapunut Valkeakoskelle Hakan Pyhättöön Tehtaankadun kentälle. Eikö lähde kattoo millainen meininki pelissä on? Tuli vastaan ensimmäinen Haka-kannattaja. Otetaan tulosveikkaukset peliin. Haluatko sanoa, että miten tämän päivän peli päättyy? Kyllä mä veikkaan, että Haka voittaa 2-1. 2-1 Hakalle. Joo. Tämä on aika kova veikkaus. Mä voisin itse asiassa kompata sua. Mä sanon kanssa, että tänään on Hakan päivä 2-1 kotivoitto IFK Maarianhaminasta. Kyllä. No niin, eiköhän mennä sille. FC Haka, Valkeakoski ja Tehtaan kenttä. Erittäin tunnelmallinen fiilis ympäri koko stadionin. No niin, nyt on saatu vielä kaulahuivikin kaulaa ja iso kiitos Hakalle. Antoi vielä tuossa lipunmyynnin yhteydessä mulle kaulahuivin. Ja itse asiassa täällä on vielä toinen kaulahuivi, joka lähtee teille jakoon, joten muistakaa kommentoida videoa. No niin, äskeltä täältä! Aika tunnustaa väriä tälle meidän kotijoukkueelle. Nostakaa ne huivit ilman, että osaa seisomaan. Näyttäkää miltä tuntuu mustavalkoinen tehti. Mahtavaa, kiitos. Ja niin ei muuta kuin 5 soimaa. Ottelu alkoi hyvin tasaisissa merkeissä ja paikkoja tuli molempiin päihin, joista sitten lopulta kuitenkin Maarianhamina oli se, joka onnistui. No niin, ensimmäinen puoliaika pelattu. Haka kyllä aloitti aika vahvasti. Mä sanoin, että alkoi oli aika Haka painostusta, mutta sitten IFK Maarianhamina sai siihen sen yhden maalin ja johtaa tällä hetkellä 1-0 peliin, mutta kyllä musta tuntuu, että tästä saadaan vielä tiukka vääntö tolle toiselle jaksolle ja kyllä mä edelleen uskon, mitä tossa ennen peli ennakoitiin, että 2-1 Hakalle, niin kyllä mä vielä luotan siihen. Nyt mennään kattoo, että mitä erätauko viihdettä me löydetään. Tällä kertaa mentiin vaan kahvikupposella. Katsotaan, me yritetään hyödyntää, kun täällä on niinku sisäänpääsylippu oikeutta, että saat itse täällä mennä vissiin vapaasti näihin mihin vaan paikalle tai mihin vaan näihin katsomoon. Paitsi sitten tietenkin nämä vippikatsomot sun muut on erikseen, mutta näihin yleisiin katsomoihin niin vaihdetaan katsomoa tälle toiselle puolijalle. Katsotaan miltä peli näyttää tältä puolelta. Ja loppukohde Haka piti enemmän ja enemmän palloa, mutta sitten oikeastaan vaarallisimmat maalintekotilanteet jäi olemattomiin ja loppujen lopulta IFK Maarianhamina piti 1-0 johtonsa ja voitti pelin. No niin, nyt on saatu peli päätökseen. Ei saanut Haka sitten edes tasoitusmaalia vielä tossa toisella puoliajalla. Kovasti ne kyllä paino päälle ja oli niinku paineistus kyllä koko ajan tuolla Maarianhaminan päädyssä. Ihan hyvin Haka kyllä pelasi, mutta ei. Tällä kertaa viimeistely jäi uupuun ja muutama hyvä tekopaikka, mutta ei saanut palloa sisään, niin peli päättyy 1-0 Maarianhaminan voittoon. Näin tällä kertaa. Pelin jälkeen mä tulin vielä tänne paviljonkiin, jossa oli live-musiikkia ja sitten oli myös tarkoitus tulla muutama pelaaja haastatteluun. Ihan yleiset kommentit ottelusta, niin minkälainen matsi tänään nähtiin? Mun mielestä me hallittiin 15 minuuttia hyviä sitä jatkaa. Sitten sen jälkeen loputtiin hallintavastustajalle. Siihen se kahtui. No niin, nyt olisi saatu taputeltua jälleen kerran yksi stadion ja yksi joukkue meidän listalta pois. Eli nyt on Tampere ja Valkeakoski käytynä. Tähän mä haluan vielä sanoa erityiskiitokset Hakalle vieraanvaraisuudesta. Sain tosissaan ottelulipun Hakalta ja sitten vielä tämän kaulahuivin, mikä mulla on kaulassa. Ja sain itse asiassa myös toisen huivin. Ja muista tykkää videosta, laita kanavatilaukseen. Mä laitan
yhdelle kommentoijalle Hakahuivin vielä tulemaan kiitokseksi, että olette tullut tähän meikäläisen matkaan mukaan. Ja nyt on tosissaan kaksi stadionia käytynä, mutta pitkiä reissuja läpi Suomea oikeastaan meillä on vielä edessä. Mutta se oli sellainen reissu tällä kertaa. Laitetaan kommentti, että minne suunnataan seuraavaksi. Nyt me lähdemme ajaa takaisin Helsinkiin kotia kohti ja ei muuta kuin ensi video.